viimeinenkin maila sinne. Olen lähempänä lippua. En ole mitenkään huono häviäjä, mutta nyt otetaan noin viras kolme reikää, niin pelataan yhden mailan kisa. Vai mitä? Kyllä. No niin. Eli on kolme reikää jäljellä. Tässä on tällainen ekan 240 metrinen par nelonen. Sitten tulee noin 140-150 metrinen par kolmonen ja sitten 330 metrinen par nelonen. Niin otetaan tähän yhden mailan kilpailu. Kyllä, yhden mailan kisa. Mä otan rauta seiskan käyttöön ja taks mä otan seiskan Antti, kanssa. Antti ottaa kanssa rauta seiskan ja lyöntipelitulos pelataan. Lyöntipelitulos ja lähdetään tästä. Yes. Ja sinnehän se tuli. Jotain minäkin voitan tänään. Ja noin siitä Tuomas lähtee rauta seiskalla ujuttaa. Se on hyvä lyönti. Aika lailla keskellä väylää. Vähän lyhyt, mutta siitä on hyvä. Siitä jää just seiskan matka. Yes. Ja Antti otti kanssa tähän peliin tuon rautaseiskan. Että kyllä se sun lyönnin pitäisi mennä. Aika rohkeen linjalla. Ei mennyt. Noin siinä Antti lähti lyömään metsä yli ja metsässähän me sit ollaan. Se ei nyt ihan riittänyt. Ja Tuomas on tyylikkäästi väylällä. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja tohon jäi mun pallo. Ja paljonkohan tästä nyt jäis mittaa. Ja bunkkeri se taitaa olla. Voi voi. Ja Antti on tuolla metsässä. Vähän puun takana. Lähtee varmaan pelaamaan tähän väylälle. Ja todella hyvä lyönti sieltä greenin eteen. Hieno lyönti. Tuomas, jos sulla on rautaseiska käytössä, niin eikö toi ole hyvä lyödä just tohon, kun lippu on tossa, niin niinku tuohon sen syvään bunkkeriin. Joo, se on erittäin. Siitä on oikein hyvä ottaa sellainen spinnaava nosto siihen sitten tanssilattialle. Ja bunkkerissahan on nyt siirtosääntö, koska ei ole haravoit, mutta kuten näette, niin siinä on metri, ei kun 2 metriä on greeniä käytettävissä. Tästä tulee varmasti hyvä nosto. Nyt ne pehmeät silkkiset kädet. Pääsit lyömään toisestakin bunkkerista. Ei mennyt punu. Meni siihen viereen. Noin siellä Tuomaksella on todella vaikeassa paikassa rinteessä pallo. Ei ole helppo. Ja sit me voidaan laittaakin tänne. Ei mennyt bunkkeriin. Mä tuun täältä takaa. Noin ja pokikortti. Ja mä oon lyönyt bunkkerista palmas. Niin on lyönyt. Mäti numero 6. On muuten huikeen. On, hereet on kriinit. Se on valmis. Paljon siihen tuli? 8. 3 lyönnin ero tuli tässä, mutta se on bunkkeri, jos osuu. On mukava pelaa tällaisen pelaajan kanssa, joka nauraa toisen suorituksen. Siinä nähtiin Tuomas, että hyvän avauksen jälkeen pystyy
ottaa vielä monta lyöntiä. Ja huonon avauksen jälkeen voi ottaa vähemmän lyöntiä. Joo. Eli bunkkerit on nyt se, mihin ei kannata yhdellä mailalla joutua tai bunkkereiden taakse. Eli nyt seuraavalla väylällä niin todennäköisesti lyömme molemmat vasemmalle tai greenille. No niin, eli tää lyödään ylhäältä, tää par kolmonen. Ylhäältä tuolta noin. Ja oliko se tuommois, narahtiko tota housuissa vai narahtiko toi? Se oli lankku. Lankku, okei. Okay. Joo, niin tota, noin 150 metrinen alamäke. Nyt ainakin itellä on seiska silleen, että pieni hihalyönti pitää laittaa, että se riittää. Tai sitten pelaa tuohon eteen varman päälle. Joo, ehkä eteen varman päälle. Oikealla punu. Sinne ei saisi. Joo. Mulle ei pitäisi olla punu pelissä. Se on vasen. Ei, mun nyt seuraava on. No niin, nyt nähdään, että riittääkö Tuomaksen seiska. Aika hyvä, jos saat sen tuohon eteen, niin siitä on aika hyvä chippailla. Joo, toi ei ole kauhean hyvä, missä mä oon. Se on, ei, kyllä sekin on vasuris. No, lähempänä. Eli täältä lyö Antti rautaseiskaan mailana tällä kertaa. Tänne vaan laaksoa ja antaa sen sitten mennä siihen. Se on aika hyvä. Ei. Pysähdy. Pysähdy. Se, vähän se lähtee valumaan. Yes. Et sä voi juhli toisen epäonnin. No kyllä mä voin. Niin pahasti nauraa, että se edellisi. Katsotaan, miten Tuomaksen seiska toimii. No ei se huonoa. Se jäi. Siellä on kuitenkin mahdollisuus tasata tämä reikä, mikä on sitten jo aika ratkaiseva kokonaistuloksen kannalta. Ja se on annettu. Hyvä nelonen. Ja kiitos. Kiitän lippua. Kiitän lippua. Kiitos. No niin, puttaappas paari pois kuleksimasta. Nyt joudut puttaamaan vielä uudestaan. Nyt se on annettu. Enkä, anteeksi, mä naurahdin taas. Ja tää vikaväylä, niin aika suora tällainen par nelonen. On silleen, että saa ihan kolme hyvää lyöntiä lyödä, että on greenillä. Antilla vois, ehkä vois riittää kaksikin. Joku semmonen, jos löysi jonkun ihme stingerin. Me ei varmaan tonne nyt lyö, mutta toi... Ei lyödä. Se on hyvä lyönti. Ei hevostalleet ei kuulu mitään. No joo, ei sieltä kyllä kahdella mennä päälle. Ilmeisesti en osaa käyttää kameraa ja tässä on muuten tää väylä. Tommonen. Eli siis Tuomaksen lyöntiä ei nähty. Hän maalasi, että lyö semmosen huukin ja sen hän löi. Eli yritti lyödä mahdollisimman pitkälle nyt sit seiskalla. Jännittää vähän, että kumpi meistä on pidemmällä. Niin tosiaan löit. Kun tosiaan. Seiska, siellä lukee pohjassa, mutta myönnän, se vastaa ehkä kutosta tai vitosta sitten lofteissa. Ai ai, katsokaa nyt tätä vihreätä. Mailat kolisee tuolla takana ja ai ai, aurinko paistaa. Siellä lyödään 18 väylän kakkoslyöntejä todennäköisesti. Ja me mennään pallolle. Nyt jänskättää, että kumpi on lähempänä. Hei, paljonko tuota meillä on matkaa lipulle? Lipulle on 198. Mitä jos löisit kylkkäri? Menisikö sinne asti?
Voin mä kylkkärin lyödä, mutta... Okei, okay, kylkkäri maalattu. En siis. No se oli vähän kylkkäri. No se oli kylkkäri. Siis kyllä mä lähdin lyömään kylkkäri, se kylsit. Eli tästä on se vajaa 200 metriä. Nyt mä lähden lyömään piittiä. Se oli hieno lyönti. Uu, uu. Hyvä lyönti. Niin oli, löi täysin. No niin, Tuomaksella on siis... Tuolla on hänen... Onpas mulla pitkä käsi, herranjestas, kattokaa. Rup, rup, rup. Niin, pallo on tuolla. Ja mulla on ihan suora tuo zippi ylöspäin ja Tuomas joutuu lyödä bunkkerien yli. Eli tää alkaa olla tää peli nyt taputeltu, vaikka itse sanonkin. Pompula bunkkeri yli, se on maalattu. Eli pompula tuo puno yli. Se on aika pitkä, mutta hei, se on greenillä, se oli kaunis lyönti. Ja nyt on tää Antin lähestyminen. Aika pahasti on bunkkeri tuossa vasemmalla ja oikealla. Ja on tuolla minimaalinen aukko, että voi lyödä bunkkereiden välistä. En tiedä, uskaltaako siitä lähteä. Monta sääntiä mulla on nyt tässä hyvä? Aika monta. Viis. Viidellä jos laitat, niin oot voittaja. Lähellä oli bunkkeri, mut meni. Oli muuten tosi lähellä. Hyvä. Ja ne, jotka on pelannut tuota kisälli 9, tietää, että ei ole huono olla kolmen lyönnillä tossa, vaikka kaikki mailat käytössä. Tuomaksella lähtee pari putti tuolta. On kyllä nopeet. Ja puttivuoro säilyy. Saatko yhden kahden? Ei tiedä kyllä vieläkään. Haluatko putata vielä vai? Voittaja saa putata aina viimeisenä. Hyvä oli. Eli Antilla on pari putti. Se on nyt 2 yli kenttää. Itse pelasin 4-6. Taisin pelata 8 yli. Eli kyllä tässä on niinku aika vaikea laskea, kuinka monta siinä on. Joo. Mutta käyttää niistä yksi. Hienoa. Paari ysille hei. Rautaseiskalla, tehkää peräs hei. Kiitos. Kiitoksia. Oli mukavaa.